Ja homma menee näin, että tiedetään, että vanhan valokuvan ovat tiedetään, että valokuvassa olisi jotakin tämmöisiä vanhoja tätiä tai mummoja tai mitä nämä kellekään on. Ja ei sen kummemmin tiedä, että no siinä on Alma, Emma, Teija ja Viivi. Ja sitten siellä kuvan takana, en tiedä miten oletteko koskaan penkonut teidän mummojen tai vanhempien kuvia, mutta ne on just tykännyt kirjoitella sinne muistiin, kun ne on kehittänyt. Mullakin on kotona iskä ja äiskä ja mummojen vanhoja valokuvia, missä just on siellä kuvan reunassa tai takana on tekstejä, että missä ne on otettu ja mitä niissä tapahtuu. Ja on vähän harmi, joskus tulee semmoinen nostalginen olo, kun niitä kattelee ja vähän surkukin, kun ei nyt digiaikana joskus pyörittelee valokuvia vaikka telekkariin, digikuvia telkkarin kautta heitettynä, mutta harvoin niitä tulee katseltua vaikka paljon kuvaakin. Ja tämmöisiä raapustuksia, että jos Teija on reunassa tai Alma on katsojasta nähden niin Viivi ja Teija ovat Emman eri puoli. Sitten on tämmöinen toteamus, että jos Viivi ja sitten on vielä kolmas muistiinpano. No joo. En tiedä, mitä ne on vetänyt vanhoina hyvinä aikoina. Mä haluaisin niitä samoja sieniä, mitä näiden muistiinpanojen kirjoittelijat on nautiskellut. Eihän kukaan nyt oikeasti noin sekaavia muistiinpanoja kirjoittele sinne kortin taakse. Että nämä on tietenkin ihan logiikan kurssia mietittynä, laadittu nämä. Nämähän kiertää kehää nämä kaikki. Kaikki lauseet, samat jutut toistuu tässä koko ajan. Että saadaan tästä loogisen päättelyn tehtävä. Eli täällä toistuu nämä samat jutut. Teija on reunassa. Teija ei ole reunassa. Teija on reunassa. Eli Teija on reunassa ja sitten sen negaatio ei ole reunassa. Sitten siellä on Alma on vasemmanpuoleisin. Alma on vasemmanpuoleisin. Siinä on taas tämmöinen lause, joka me voidaan formalisoida. Ja sitten Viivi ja Tee ja ovat Emman eri puolilla. Ovat Emman eri puolilla. Eivät ole Emman eri puolilla. Eli siinä lause ja sen negaatio taas. Samoista palikoista koostuu kaikki nämä kolme väitettä vähän eri päin pyöritelty. Eli me joudutaan tälleen lähteä tätä purkamaan. Hakekaa niitä toistuvia juttuja. Teija on reunassa. Teija ei ole reunassa. Teija on reunassa. Eli kaksi kertaa tulee tuo Teija on reunassa ja sitten sen negaatio Teija ei ole reunassa. Eli kannattaa varmaan merkitä, että meillä A tarkoittaa Teija on reunassa.
Ja sitten on olemassa sen negaatio. Merkitään se sitten sinne taulukkoon. P tarkoittaa, eli tuo kaksoispiste yhtä suuruus tarkoittaa vastaa. Ei ole yhtä suuri, eihän se voi olla yhtä suuri. Otetaan tästä ihan järjestyksestä seuraava. Almo on katsojasta nähden vasemmanpuoleisin, se on siinä. Ja sitten se toistuu ihan semmoisenaan tuolla. Sen negaatiota ei edes tarvita. Eli Alma on vasemmanpuoleisin. Nämähän alkaa nämä väitteet naulaamaan näitä ihmisiä paikalleen täällä. Sitten. Ja sitten viimeinen on tämä Viivi ja Tea ovat Emman eri puolilla. Viivi ja Tea ovat Emman eri puolilla tuossa myös. Ja täällä on sen negaatio, eikö ole, eivät ole Emman eri puolilla. Mistä on siis tässä tämmöisessä, tuo helppo tuo Tea on reunassa. Neljä tyyppiä, sen negaatio Tea ei ole reunassa, niin se on helppo siitä on pääteltävä, että no se on siinä neljän tyypin keskellä, mutta tämä on tosi tympeää, että ovat eri puolilla, sen negaatio eivät ole eri puolilla, niin sitten niitä kombinaatioita on jo vähän enemmän siellä. Tämä on kaikista tympein lause. Muistan, kun lähdin vain päättelemään tätä tehtävää, niin tämä aiheutti eniten hässäkkää, että no mitä jos ne eivät ole sen eri puolilla, niin miten ne voi olla, se menee ihan soluun. Eli laitetaan se, että Viivi ja Tea ovat Emman eri puolet. Sitten tuolla on sen negaatio, eivät ole eri puolet. Ja muodostetaan totuustaulu. Eli nyt sitten kovasti tilaa tuohon ruutupaperille ja kaikki hereillä. Takapenkin pahikset myös. Valtteri, annappa siellä kaverit opiskelleen rauhassa. Eli nyt te hereillä. Tämä kun seuraavalle ja pysyy kärryllä, että miten tässä homma toimii, niin on aika vahvoilla tutustaulussa. Minä nyt otan ton kalkin, koska se on meillä apitissakin käytössä. Excelissä olisi ehkä hituisen mukavampi tehdä tämä, mutta nyt hirveästi on. Jaha, täällä on vaikka ja mitään ole. GeoGebraa on enemmän kuin lakisalli. No niin, mehän tarvitaan tänne ne kolme väitettä, väite A, B ja C. Näitähän voi kaventaa sitten mielinmäärin, että tämä ei paisu aivan pullataikinaksi tämä. No, mitä? No niin, nyt. Kavennettaanpa vähän noita ruutuja ja sitten lähdetään näihin meidän varsinaisiin väittämiin. Jos Tea on reunassa tai Alma on vasemmanpuoleisin. Eli jos A tai B, Tea on reunassa tai Alma on katsojassa vasemmanpuoleisin. A tai B, niin siitä seuraa C, eikö niin? Eli eka väite, oikeastaan nämä voisi numeroida tänne, paremminkin kuin nämä ranskalaiset viivat, niin ehkä kannattaisi numeroida. Ykkösväite. Otan tänne muutaman rivin lisää, että saan kirjoiteltua nämä väitteet. Ykkösväite. Ihan formaaliksi kieleksi täällä. Niin. Jos Tea on reunassa tai, eli A tai, tämä tekee aina tämä, A tai B, niin siitä seuraa jos Tea on reunassa tai Alma on katsojasta vasemmanpuoleisin, eli siinä on A tai B, niin siitä seuraa, että Viivi ja Tea ovat Emma eri puolella, eli siitä seuraa C. Noin. Eli
A tai B, niin siitä seuraa C. Yksinkertainen formaalin kielen lause. Mä palaan isommalle, eihän nuo näe mihinkään. Kakkoslause. Jos C, eikö niin, Viivi ja T ovat Emma eri puolella, niin jos C, niin siitä seuraa T:n negaatio, eli A:n negaatio. Jos C, niin ton negaatio. Eli se on aika helppo. Relaatiot on ne huolet, löytyy sieltä. Jos C, Viivi ja Tea on Emman eri puolella, niin siitä seuraa A:n negaatio, tuohon vielä se negaatio. Missä ne oli? Tuolla. Tätä on rasittava tämä käyttö. No, ensin. Jos Viivi ja Tea ovat Emman eri puolilla, niin negaatio A, Tea ei ole reunassa. Pitäisi olla oikein. Ja sitten se kolmas väittämä, mitä siitä on sanottu. Jos Alma on vasemman puoleisi, eli jos B, niin... Eiku hetkinen, jos B tai C negaatio, niin... Tea on reunassa. Ja täällähän muuten, sori tyypit, täällähän tarvitaan sulukuja. Eli tuossa oli noin yhteensä. Tähänkin tarvitaan sulut tähän seuraavaan, koska tässä on paljon tavaraa. Alma vasemmanpuoleisin, eli vasemmanpuoleisin tai Viivi ja Tea eivät ole, eli tai tapahtuma. Sulut ympärille jo nyt vahingosta viisastuneena samaan tien. Eli jos Alma on vasemmanpuoleisin B tai Viivi ja Tea eivät ole Emma eri puolella, eli C negaatio, niin sitten siitä seuraa se, että T on reunassa, eli A. Tästä seuraa sitten A. Voisikohan se mennä mukisematta? Meni, yes. Niin siitä seuraa A. Tämmöiset väitteet pitäisi saada tässä totuustaulussa nyt kilikuteltua läpi. Ja sitten tämä tietenkin ratkeaa tämä homma siihen, että niillä lähtötilanteilla, millä kaikki väitteet on totta yhtä aikaa, niillä lähtötilanteilla A, B, C, tämä homma toimii. Silloin tämä homma toimii. No, en tiedä, saitteko kiinni viime tunnilla, kun joudutte tekemään itsenäistä työtä, nyt ei oikeastaan noita tarvita. Niin siitä, että kun muodostetaan tämmöisiä totuustauluhässäköitä, niin kannattaa tehdä näitä. Ei kannata esimerkiksi lähteä tuota ykkösväitettä nakuttaa tänne kerralla. En ainakaan pysty siihen rehellisesti sanottuna, vaan kannattaa katsoa, että mitä osa-alueita me tarvitaan. Eli me tarvitaan täällä negaatio A ja negaatio C. Ainakin noi tarvitaan. Eli tuosta tarvitaan ainakin, pystynköhän mä kopioimaan tuon negaatio A, pystyn. Tuonne noin. Ja sitten mä tarvitsen negaatio C:n kanssa. Sitä pystyn muuten kuin objektina. Tässä mä kopioin sen noin ja sitten vaan editoin tuonne sen. Kavennetaan näitäkin vähän.
Näyttää sille, että mä tarvin negaatio A ja negaatio C, eli kirjoitan ne kirjaimet tuolla erikseen. Sitten mä tarvin ainakin tämän A tai B ja B tai negaatio C. Nämä palikat tarvin aina. A tai B, B tai negaatio C. Sitten mä pystyn muodostelemaan nämä kaikki ruudut täällä. Tuohon siis A tai B. Osio. Eli toin tuolta pois nuo turhat. Ja sitten toi osio tuolta. P tai negaatio C. Lähdetäänpä katselemaan nämä pikkupausi tähän. Ykkönen. Mitä se oikein? Jääräpäisesti. Ja sitten ykkönen. Lähtee kohta hermottamaan. Ykkönen. Sitten lähden kuljettaa yhtä nollaa täällä vuorotellen läpi nämä kaikki. Eli yksi on epätosinnusta lähtöväitteestä. Niin kuljettelen sen nollan läpi. Eli nyt on käyty se case, että kaikki on alussa tosia. Nyt on käyty ne kolme tapausta, että siellä yksi on epätosi, nolla juoksee siellä jollakin logiikalla läpi. Sitten se, että 2 nollaa, 1 ykkönen. Eli kulettelee se yhden ykkösen sieltä jollakin logiikalla läpi järjestyksessä. Ja nyt on sitten vielä jäljellä se, että kaikki on epätosia, kaikki on nollia lähes. Eli siinä on 8 erilaista tilannetta, miten nämä lähtöarvot voi mennä. Ne lähtöväitteet, mitä me kirjattiin siinä aluksi. Eli no, nämä näin. Ja silti kun niistä koostetaan nämä muistiinpanot, niin ne sitten katsotaan, että milloin ne kaikki muistiinpanot on totta. Sehän tässä nyt on pointti. Sitten lähdetään katsomaan nämä osat, palikat, mitä tarvitaan. Negaatio A. Eli A-negaatiot kääntelette päinvastaiseksi täältä nyt vaan nämä. Mä oon ennenkin puhunut teille siitä, että mulla on semmoista lievää, just semmoista hahmotuslukihärryä, että mulla vilisee. Se on aina kaverit anna nauraa mulle, että tyyppi ei muista luottokortin numeroa. Ollaan tiskillä tilaamassa, että mikä se oli. Mä oon aivan surkea numeroiden kanssa. Et mulla vilisee tämmöiset silmissä numerojonot, ihan toivottomia. Just ne, tiedätte niitä nörttityyppejä, jotka jauhaa niitä piin likiarvojuttuja, tietävät 1000 desimaalia siitä, niin mä en voisi kuvitellakaan, että jos mä ne 3.14 muista, niin se on aina, että jee. Nämä on mulle ihan toivottomia. Tämä Excel on auttanut älyttömästi, kun mä pystyn täältä nopeasti vaikkapa, niin kun, että no ton negaatiot mä tarvin nyt tänne, niin mä en katso vahingossa väärästä ruudusta. Mä katson tuolta 0, 0, 0. Päinvastoin ykkönen, nolla, ykkönen, ykkönen, ykkönen. Elikkä sitä tietotekniikkaa kannattaa käyttää hyväksi sitten siellä. Sitten negaatio C, elikkä C päinvastaiseksi, ei C. Jos C on tosi, niin sen negaatiohan on silloin epätosi. Fontin väri tai täyttöväri säätää sieltä väliaikaisesti, niin on helppo katsoa. Ei tee silleen tavallaan rivin kanssa. Rivin kanssa mitään hässäköitä. Näissä tehtävissä yleinen virhe on just se huomaa, kun tarkastaa koetta, että on katsottu vain väärältä riviltä yksinkertaisesti. Sotkeennuttu niiden ykkösten onneksi. Ykkönen tai ykkönen. Taihan oli se hirveä salliva, että jos jompikumpi on tosi, niin sitten se lopputulos on tosi. Eli helppoa. Tuollakin jo löytyy yksi ykkönen.
tuolta löytyy yksi ykkönen, tuolta löytyy yksi ykkönen, tuolta löytyy yksi ykkönen. Pari viimeistä näyttää menevän nollaksi sitten. Noin. Ja sitten P tai negaatio C, eli toi tai toi sarake. Oho, upsista. Tuo sarake tuosta. Ja taas tai, eli sallivaa. Ykkönen tai nolla, joo. Kunhan se ykkönen löytyy. Ykkönen tai ykkönen. Nolla tai nolla. Nyt pärähtikin tohon heti nolla. Ykkönen tai nolla. Nolla tai ykkönen. Ykkönen tai ykkönen. Täällä ei. No siinä tulee nolla tai nolla. Nolla tai ykkönen. Noin. Nyt meillä on tavallaan ollaan tehty niin kuin vaikka joku yhtälönratkaisun välivaihe. Meillä on nämä kaikki palikat täällä kohillaan. Nyt tuohon voidaan tuo ykkösväite. Turhasta enää kopioi tuolta. Meillä on tuo ykkösväite tossa. Heitetään tuohon vaan tuo ykkönen. A tai B:stä seuraa, eli tästä tyypit. Nyt ehkä vaikeampi just katsoa. Tästä sarakkeesta pitää seurata C. Ykkösestä seuraa C, ykkönen. Se on tosi. Ykkösestä seuraa nolla. Ei hyvä. Epätosi. A tai B:stä seuraa C, eli tästä sarakkeesta hypätään tänne sarakkeeseen. Ykkösestä seuraa nolla, ei hyvä. Ykkösestä seuraa ykkönen, tosi. Ykkösestä seuraa ykkönen. Ykkösestä seuraa nolla, pieleen. Ykkösestä seuraa nolla, pieleen. Nollasta seuraa ykkönen. Tämä oli tämä, että se lopputulos on tosi. Nollasta seuraa nolla, sehän täsmää tosi. Kakkosväite tuolla. Eli nyt on kaikki nuo väitteet, ykkönen, kakkonen, kolmonen, nakuteltu totuustauluun. Ja nythän tietenkin tyypit, homma perustuu siihen, että milloin nämä kaikki väitteet olisi tosia. Kaikki väitteet tosia yhtä aikaa. Eihän täällä ole kuin tämä yksi keissi. Eli tuskin kukaan, pointti on siinä, että tämmöistä ratkotaan, että no, ei kai kukaan tämmöisiä väitteitä kirjoittele paperin taakse, jos ne ei ole tosia. Tai sitten ollaan joku juhannuksen mökkireissu on mennyt vähän liian pitkälle ja homma on riistäytynyt hanskasta, että kirjoiteltu ihan hämyjä sinne valokuvan taakse. Mutta niin oletetaan siis, että kaikki väitteet on tosia. No ei täällä ole kuin tämä näin. Jos sitä haluaa matemaattisesti merkitä, niin sitten tämmöinen, että jos merkitään tuota, vaikka meillä on A, B ja C, niin tämä on vaikka D, tämä on vaikka E ja tämä on vaikka F, niin tänne voisi merkitä, että milloin D ja E ja F on tosi. Esimerkiksi jos haluaa sitä oikein ja myysti merkitä. Milloin D ja E ja F väitteet yhteensä? Eli ykkönen ja kakkonen ja kolmas väite näistä on tosia. Ja tapahtumahan oli se kaikista tiukin. Että kaikkien piti olla tosia. Silloin ja tapahtumat on tosia. Niin tuolla on tuo nolla, ei ole tosi. Tuolla on tuo nolla, ei ole tosi, tuolla on tuo nolla, ei ole tosi, tuolla on nolla, ei ole tosi, tuolla on nolla, ei ole tosi, tuolla on nolla, ei ole tosi. Tämä on tosi. Kaikilla lähtöarvoilla niin lause tosi ja tämä on ainut rivi, mikä tässä pörkkii nyt. Näillä lähtöarvoilla A, B, C, tämä homma toimii.
Eikö tässä ole semmoista kaikki reunat? Ei siinä vissiin ole oikein. Näillä lähtöarvoilla homma toimii. Väite A, mikä me tänne kirjattiin. Nyt tyypit tulee se tiukka paikka, että mitä päätellään tästä ratkaisusta. Väite A on epätosi itseessä yksinään. Väite B on epätosi yksinään ja väite C on tosi. Eli se päätellään. Nyt nuo on tärkeitä vaan nuo 001. Eli päätellään. A on epätosi 0. B on epätosi 0, C on tosi. No oikeastaan tuohon saman tien se johtopäätös, että jos A on epätosi, niin siitähän päätellään, että T ja ei ole reunassa. T ja ei ole missään reunassa. Silloin nämä raapustukset pitää paikkaansa. Kaikki nämä pitää paikkaansa, kun T ja ei ole reunassa. Niin nämä, jos niin, entä jos, mitä jos tai, toimii. Sitten B on epätosi, tuolta nähdään. Eli Alma ei ole vasemmanpuoleisin. B:ssä väitettiin, että Alma on vasemmanpuoleisin, niin Alma ei ole vasemmanpuoleisin. C on tosi. Eli Viivi ja Tea ovat Emman eri puolilla. Nuo tiedät. No niin, nyt kun nämä on päätelty, niin sen jälkeen voi lähteä miettimään sitä tätien järjestystä, miten sen on pakko mennä. Jos T ei ole reunassa, niin jos tässä on 4 paikkaa, täti, jos T ei ole reunassa, niin silloinhan T on pakko olla keskellä. Eli se ei ole reunassa, eikä ole reunassa. Alma ei ole vasemmanpuoleisin, sanoo sitten seuraava, mitä ollaan päätelty. Eli Alma ei ole tossa, se on tässä, tässä tai tässä. Ja sitten viimeinen väite, että Viivi ja Tea ovat Emman eri puolilla, eli Emma ei voi olla reunassa, koska silloin Viivi ja Tea eivät sovi. Se ei voi olla täällä, koska sitten Viivi ja Tea eivät sovi. Eli Emma on tässä keskellä, jommin kummin. Sitten silloin se onnistuu tämä viimeinen väite, että Viivi ja Tea ovat se kohta puolin. Ja mitä tämä nyt sitten tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että tästähän päätellään samankin, että Tea ja Emma varaavat joka tapauksessa noi reunapaikat ja keskipaikat. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että Alman on pakko olla tuolla reunassa. Ja jos kerran Tea ja Emma varaa nämä keskipaikat, niin silloinhan Viivin on pakko olla täällä. Ja kerran Viivi ja Tea ovat Emman eri puolilla, niin Viivi, Emma, Tea on pakko mennä näin. Ei voi mennä näin, koska silloinhan Viivi ja Tea eivät olisi Emman eri puolilla. Eli näin sen on pakko mennä. Ja toi veta on se oikea lopullinen järjestys tässä tehtävässä. Tosiaan tätä tehtävää on, tämä on monesti ollut mulla itselläkin, olen pitänyt oppilaalle koetehtävänä, ja ei tätä kukaan oikein päättelemällä pelkästään näiden vihjeiden perusteella ole saanut. Kyllä se on ollut pakko rakentaa tämä totuustaulu ja sitten katsoa, että milloin kaikki nämä 3 väitettä, 1, 2, 3 on totta yhtä aikaa ja millä lähtöarvoilla se onnistuu.